Mun täytyy paljastaa sulle yksi juttu. Mm. Se ei ollut ihan täysin totta. Eikö? Mitä mä kerroin sulle. Okei. Okay. Vaan se palkinto on tämmönen. Älä viitti. Oi kauhe. Ne on vuoden kotisiivoukset. Ei oo totta. Siis ihan mieletöntä. Mä oon Kiia ja mä asun Matinkylässä, ison omenan vieressä. Mä asun tällä hetkellä, mulla on 3 huonetta ja keittiö ja tässä on 68 neliöä. Mä oon asunut jo vuoden verran yksin tässä, koska jäin leskeksi silloin. Ja mulla on ihan kiva tila tässä, mutta mulla on sellaisia paikkoja, mitkä mulle asettaa hirveän suuria haasteita. Elikkä mä pystyn tällä tämmöisellä tasolla tekemään aika paljon, mutta sitten jos mennään ylös tai ihan lattiatasoon, niin sitten alkaa mulla vaikeudet. Ja ei ikkunoita pysty putsaamaan, ei mitään sellaisia. Ja sitten jos liian ylös mennään, niin sitten en pysty sitäkään. Kertoisitko sä vaikka aluksi vähän se, että minkä takia me ollaan täällä? Mä sain ihanan puhelun tuossa pari päivää sitten ja sanottiin, että mä oon voittanut 4 tunnin kotisiivouksen. Ja aivan upeeta oli, kun lottovoitto olisi tullut. Okei. Okay. Mun täytyy paljastaa sulle yksi juttu. Mm. Se ei ollut ihan täysin totta. Eikö? Mitä mä kerroin sulle. Okei. Okay. Vaan se palkinto on tämmönen. Älä viitti. Oi kauhee. Ne on vuoden kotisiivoukset. Ei oo totta. Siis ihan mieletöntä. Sä osallistut meidän arvontaan joskus varmaan kesällä. Joo. Ja me arvottiin sen ja sitten mä haluaisin järjestää tän näin, että me päästään oikeesti vähän yllättämään sut positiivisesti. No on toi, siis nyt on niinku tuplavoitto. Aivan mieletön, koska mulla on itellä aika vaikee tää siivoaminen, niin tää on ihan, siis tää aivan mieletön juttu. Tosi kiva. Wow. Mullekin tuli ihan kynnet silmään, kun mä soitin sulle ja sä kerroit sun tilanteet. Mä ajattelin, että nyt meni niin oikeelle henkilölle tää palkinto. Siis tää on ihan mieletön juttu. Mä en usko tätä ollenkaan, että voi käydä näin hyvä. Mm. Mulla on niin hankalaa tää mun siivoaminen, kun mä oon pyörätuolissa ja musta tuli leski vuosi sitten, niin mun on hirveen vaikee tää tämmönen hyvä siivous tehdä täällä, niin tää on siis ihan upeeta. Wow. Onneksi olkoon. Kiitos. Paljon onnea. Kiitti. Tän parempaa lahjaa mä en ihan oikeesti olisi tällä hetkellä voinut. Mä en olisi voinut toivoa mitään tän parempaa. Mm. Koska mä kuitenkin pääsen liikkumaan tuolla kaikkea, siis ulkona. Mä pystyn hoitamaan tiettyjä asioita. Mun pää toimii vielä. Eli mä pystyn näitä tällaisia asioita hoitelemaan. Mut sit just nää tällaiset fyysiset asiat, niin nää on hankalia tällä hetkellä. Kyllä. Siis mä ihan oikeesti, mä oon kuin kissa, joka on saanut kupin kermaa, ihan oikeesti. Tää on ihan mieletöntä, siis aivan mieletöntä. Wow. Yes. Tuntui kauhean mielettömältä, että mulle joku soittaa, että sä saat 4 tuntia siivousta. Ja nyt vielä vedetään matto jalkojen alta vuoden siivouksella. Niin tää on ihan siis ihan mieletöntä. Et se oli mulle jo niinku ihan siis todella mieletön juttu. Mä sain siitä jo siis tosi paljon lämpöä. Ja saatika sit koko vuodeksi. Et tää oli ihan siis ihan huippujuttu. Yeah. Et sen paljon, siis mulla on hirveästi lämpöä ja musta on ihan mieletöntä. En voi varmaan ikinä kiittää tarpeeksi. Kiitos. Kiitos.